Morjes kaikki, tässä Ville. Välillä ajatellaan, että yhden yksittäisen ihmisen teoilla ei olisi suuressa kuvassa niin paljon väliä. On tietysti ihan totta, että yhden ihmisen vaikutusmahdollisuudet on rajalliset, mutta historia on silti täynnä esimerkkejä siitä, miten yksittäiset ihmisyksilöt ovat muuttaneet maailmaa ratkaisevalla tavalla. Tutkijoilla, poliitikoilla, uskonnollisilla vaikuttajilla, kulttuurin tekijöillä, keksijöillä, bisnesten pyörittäjillä ja muilla visionääreillä voi olla valtavia vaikutuksia siihen, miten miljardit ihmiset maailmassa elää elämäänsä. Tietenkin täytyy myös muistaa, että kukaan ihminen ei ole saari. Nämäkin merkkihenkilöt on rakentanut aikaisempien sukupolvien työn päälle ja tehnyt suuret tekonsa yhteistyössä toisten ihmisten kanssa. Jokaisella ihmisellä on siis tässä ihmisten suuressa verkostossa merkitys. Maailmaa muuttaneita ihmisiä löytyisi historian lehdiltä tuhansia ja taas tuhansia, minkä takia tämä 10 merkittävän henkilön video on vaan pieni pintaraapasu aiheeseen. Tästä videosta voisi siis tehdä kokonaisen sarjan, jota mä voisin jatkaa eläkkeelle asti. Sen jälkeen, kun sä oot kattonut tämän videon, olisikin mukava lukea tuolta videon kommenttikentästä, että keitä ihmisiä sä olisit lisännyt tälle listalle. Mä voin poimia parhaat ehdotukset tuolta videon kommenteista seuraaville videoille mukaan. Ja hei, jos se musta on kiinni, niin mä toden totta aion tehdä näitä YouTube-videoita eläkkeelle asti. Parhaiten sä tuet mua tässä hankkeessa nyt heti tilaamalla tämän YouTube-kanavan. Mä laskeskelin, että mulla on tässä vielä eläkkeelle aikaa semmoset 33 vuotta, eli jos sä nyt rupeet mun kanavan tilaajaksi, niin sä voit sanoa, että sä oot ollut mukana alkuvaiheissa. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 ihmistä, jotka muuttivat maailmaa. Aleksanteri Suuri kuuluu kiistatta historian tärkeimpien sotapäälliköiden joukkoon. Hän oli jo lapsena kunnianhimoinen oppilas, hän opiskeli kuuluisan filosofin Aristoteleen opeissa ja kuulema jo lapsena hän haaveili koko maailman valloittamisesta. Vuonna 336 ennen ajalaskun alkua Aleksanteri Suuri nousi 20-vuotiaana isänsä Filippoksen salamurhan jälkeen Makedonian kuninkaaksi. Aleksanterin noustessa valtaan Makedonia oli nykyisen Kreikan pohjoisosissa vaikuttava pienehkö helleeninen kuningaskunta, jonka Filippos II oli yhdistänyt ja jolle hän oli uudistanut merkittävän armeijan. Filippoksella oli ollut ajatuksena hyökätä mahtavaa Persian valtakuntaa vastaan, mutta hänen kuoltuaan suunnitelma jäi hänen poikansa Aleksanteri Suuren toteutettavaksi. Aleksanteri Suuri sai kuin saikin valloitettua koko mahtavan Persian valtakunnan, mutta se ei jäänyt siihen, vaan hän jatkoi Intiaan asti ja valloitti ison osan Aasiaa. Sen lisäksi hän valloitti Egyptin niin, että mahtavimmillaan Aleksanteri Suuren valtakunta oli kartalta katsottuna hyvin laaja. Tällaisista valloitushetkistä voi totta kai olla montaa mieltä, mutta kiistatonta on se, että Aleksanteri Suuren luoman valtakunnan kulttuurinen merkitys maailman historiassa on ollut tärkeä. Hän käynnisti niin sanotun hellenistisen ajan, jonka alla kreikkalainen kulttuuri levisi laajasti ja juurtui taiteeseen, tieteeseen ja uskontoon. Yksi konkreettinen esimerkki tästä on, että Aleksanteri Suuren valtakunnassa kreikan kielestä tuli lingua franca, eli nykyisen englannin kaltainen yleiskieli, jota puhuttiin joka puolella. Tämän takia esimerkiksi Raamattuun kuuluvat Uuden testamentin tekstit on alun perin kirjoitettu kreikaksi. Victoria nousi Ison-Britannian ja Irlannin yhdistyneen kuningaskunnan kuningattareksi vuonna 1837 kuningas Wilhelm IV kuoleman jälkeen. Victoriasta tuli Britannian historian toiseksi kauiten hallinnut monarkki. Hän ehti hallita valtakuntaa 63 vuotta ja 216 päivää, eli vaan noin 7 vuotta vähemmän kuin vastikään kuollut Elisabeth II. Victorian valta-aika jätti Britanniaan ja maailmaan lähtemättömän jäljen. Hänen valtansa alla Britannia kasvoi, laajeni ja alkoi modernisoitua nopeata vauhtia.
Tällä kasvulla ei tosiaankaan ollut vaikutuksia pelkästään Britannian saarilla, vaan Victorian valtakauden loppupuolella arviolta noin 1/4 koko maailman väestöstä oli Britannian vallan alla. Muutosta Victorian vallan alla on kuvailtu sanomalla, että Victorian noustessa valtaan Britannia nähtiin maailmalla pelkästään kaupankäyntikumppanina. Victorian aikana siitä kasvoi maailman voimakkain valtakunta. Valtavalla kasvulla oli tietenkin kääntöpuoli, eli Victorian aikanaan Britannia oli käytännössä koko ajan sodassa pienempien valtakuntien kanssa, ja hänen nimissään muita kansoja kohtaan harjoitettu kolonialismi oli hyvin raakaa. Victoria oli niin merkittävä hallitsija, että hänen nimestä tuli ton aikakauden nimi, viktoriaaninen aikakausi. Tammikuun 9. päivänä vuonna 2007 teknologiayritys Applen toimitusjohtaja Steve Jobs seisoi San Franciscon Moscone Centerin lavalla ja julkisti firman uuden puhelimen iPhoneen. Jobs aloitti puheensa sanomalla, aina silloin tällöin ilmestyy vallankumouksellinen tuote, joka muuttaa kaiken. iPhone ei ollut ensimmäinen kosketusnäytöllinen älypuhelin, mutta se oli ensimmäinen oikeasti käyttökelpoinen kosketusnäytöllinen älypuhelin, jonka suuri suosio mullisti puhelinmaailman. Yksi tärkeä ratkaisu oli se, että iPhone oli ensimmäinen älypuhelin, jossa ei tarvinnut käyttää erillistä tikkua, vaan sitä kosketeltiin suoraan sormella. Voi hyvällä syyllä sanoakin, että iPhone aloitti älypuhelimien aikakauden ja nykyään olisi tosi vaikea enää kuvitella elämää ilman älypuhelimia. Älypuhelimen näyttöä räplätemme paitsi viihdymme myös hoidamme arjen ja työn asioita, esimerkiksi maksamme laskuja, tilaamme ruokaa ja varaamme palveluita. Kaikki eivät tämän julkistuksen jälkeen pitäneet iPhonea merkittävänä tuotteena, jopa monet asiantuntijat lyttäsivät sen. Yhdessä lehdessä esimerkiksi julkaistiin juttu otsikolla Why the iPhone will fail, eli miksi iPhone epäonnistuu. Syynä oli kuulemma se, että iPhone on monitoimilaite, joka yrittää pakata liian monta toimintoa samaan laitteeseen, toisin kuin aiemmin menestynyt iPod, joka oli pelkästään musiikin kuunteluun. Tässä kirjoittaja ei kyllä olisi voinut olla enempää väärässä. Tänä päivänä me oikeasti halutaan, että älypuhelin pystyy tekemään vaikka kuinka monia asioita. Taide on äärimmäisen tärkeä inhimillisen kulttuurin muoto. Paitsi että se herättää meissä ihmisissä erilaisia tunteita ja syviä kokemuksia, se voi olla myös tosi vahva vaikuttamisen ja muutoksen väline. Tälle listalle olisi voinut nostaa vaikka ketä taiteilijoita, mutta tällä kertaa mä päädyin meksikolaiseen taidemaalariin Frida Kahloon. 1900-luvun alkupuoliskolla vaikuttanut Frida Kahlo on tunnettu etenkin inhorealistisista omakuvistaan. Kahlon maalaukset edustaa voimakkaita tunteita, kuoleman läsnäoloa, elämän pimeää puolta ja tuskan kokemusta. Kenties nimekkäin hänen maalauksistaan on kaksi Fridaa, jossa kaksi erilaista Fridaa istuu vierekkäin pitäen toisistaan käsistä kiinni. Toinen Frida on pukeutunut eurooppalaiseen viktoriaaniseen hameeseen ja toinen perinteiseen tehuana kansan asuun. Molempien naisten sydän näkyy rinnasta. Meksikolaisen Fridan sydän on terve, mutta eurooppalainen Frida on leikannut oman sydämensä auki. Frida Kahlo oli paitsi taiteilija, hän oli myös kapinallinen kommunisti, vapaustaistelija ja oman aikansa feministi. Hänestä kasvoikin kuolemansa jälkeen tärkeä feminismin kulttihenkilö. Sen lisäksi häntä muistetaan tärkeänä LGBTQ-historian edustajana, sillä hän oli biseksuaali ja ylipäänsä seksuaalisuuden joustavuus ja ahtaiden normien rikkominen oli tosi keskeisiä teemoja hänen taiteessaan ja vaikutustyössään. Vuodesta 1948 aina 90-luvun alkuun saakka Etelä-Afrikassa vallitsi apartheid eli laillinen rotuerottelupolitiikka.
se oli siis virallista rasismia, eli maan väestö oli jaettu lain edessä 4 eri osaan etnisyyden perusteella. Valkoisilla kansalaisilla oli kaikista korkein asema ja vapaus yhteiskunnassa, sen jälkeen tuli intialaiset, sitten värilliset ja kaikkein alimpana olivat mustat afrikkalaiset. Silloin Etelä-Afrikka oli täynnä tämänkaltaisia kylttejä, eli tässä todetaan, että tämä uimaranta on tarkoitettu pelkästään valkoihosille. Etelä-Afrikassa uskottiin, että rotujen täydellinen erottaminen toisistaan johtaisi vakauteen, rikkauteen ja järjestykseen, mikä ei olisi tietenkään voinut olla kauempana totuudesta. Ajan myötä rotuerottelun vastustus kuitenkin kasvoi merkittäväksi ja sen vastaisen taistelun tärkeimmäksi ikoniksi nousi poliitikko ja asianajaja Nelson Mandela. Mandela syntyi Khoisan kansan Tembu-heimoon. Hänen osoittaessaan suurta lahjakkuutta hänestä piti tulla Tembu-heimon kuninkaan neuvonantaja, mutta hän päättikin lähteä Johannesburgiin opiskelemaan lakia ja kiinnostui asioihin vaikuttamisesta laajemmin. Nelson Mandelasta tuli mustan Afrikan kansalaisoikeusjärjestö ANC:n voimahahmo ja lopulta demokraattisen Etelä-Afrikan ensimmäinen presidentti. Matka tähän ei ollut todellakaan helppo, vaan kiihkeän vapaustaistelun jälkeen hän istui vuodesta 64 eteenpäin 27 vuotta vankilassa poliittisena vankina. Vuonna 1993 Nelson Mandelalle myönnettiin yhdessä Frederick Willem de Klerkin kanssa Nobelin rauhanpalkinto rotuerottelun lopettamisen johdosta. Vuonna 2003 iranilaisesta Shirin Ebadista tuli ensimmäinen iranilainen ja ensimmäinen musliminainen, jolle on myönnetty Nobelin rauhanpalkinto. Hän on myös ensimmäinen ihminen, jonka Nobelin rauhanpalkinnon valtio, eli tässä tapauksessa Iran, on takavarikoinut. Nobel myönnettiin Ebadille hänen työstään ihmisoikeuksien edistäjänä ja demokratian puolesta puhujana. Ebadi on koulutukseltaan asianajaja. Hän opiskeli oikeustiedettä Teheranin yliopistossa valmistui vuonna 1969 ja eteni urallaan nopeasti. Hän oli Iranin ensimmäisiä naistuomareita vaikutusvaltaisessa asemassa, kunnes sitten vuonna 1979 Iranissa tapahtui islamilainen vallankumous. Silloin länteen myötämielisesti suhtautuvasta Iranista tuli suljettu monarkkinen islamilainen teokratia. Vallankumouksen jälkeen Shirin Ebadi ei enää naisena voinut toimia tuomarina. Vuoteen 1993 saakka hän ei itse asiassa edes saanut harjoittaa lakia. Siitä lähtien hän on ensin kotimaassaan ja sitten ulkomailla taistellut tärkeiden asioiden puolesta, erityisesti naisten ja lasten oikeuksien eteen. Ebadi on rauhanpalkinnon saamisen jälkeen aina vaan voimakkaammin kritisoinut Iranin ihmisoikeustilannetta ja kierrellyt maailmalla aiheesta puhumassa. Kuulema myös uhkaukset hänen henkeään ja terveyttään kohtaan ovat lisääntyneet. Esimerkiksi yksi painostuskeino häntä kohtaan oli, että kun Ebadi lähti vuonna 2009 Iranista, maan viranomaiset huijasivat Ebadin aviomiehen pettämään vaimoaan. Sitten he heti pidättivät miehen ja uhkasivat häntä kuolemantuomiolla, jos hän ei kieltäisi Ebadia julkisesti televisiolähetyksessä. Yksi maailmanhistorian suurimmista puheista pidettiin Washingtonissa Lincolnin muistomerkin luona suurmielenosoituksessa 28. elokuuta vuonna 1963. Yli 250 000 kansalaisoikeuksien puolustajaa oli kokoontunut yhteen, kun baptistipastori ja ihmisoikeusaktivisti Martin Luther King Jr. nousi mikrofonin taakse ja piti kuuluisan "Minulla on unelma" puheensa. Tohtori Martin Luther King oli noussut 1950-luvun puolivälistä eteenpäin Yhdysvalloissa rotuerottelun vastaisen taistelun johtohahmoksi. Yhdysvalloissa vuonna 1863 Abraham Lincoln oli antanut emansipaatiojulistuksen, joka oli lakkauttanut orjuuden, mutta rotuerottelu sinänsä oli edelleen osa lainsäädäntöä. Vielä 50-luvulle saakka tulkittiin, että erillisten tilojen edellyttäminen mustille ja valkoisille oli laillista. Sitten alkoi kuitenkin tapahtua. Vuonna 1954 Yhdysvaltojen korkein oikeus totesi, että rotuerottelu kouluissa ja julkisissa laitoksissa rikkoo perustuslakia, mikä antoi merkittävän sysäyksen kansalaisoikeusliikkeelle.
Etelävaltioissa niin sanotut Jim Crow-lait joutuivat kansalaisoikeusliikkeen tähtäimen kohteeksi. Näillä laeilla rajoitettiin mustan väestön tavallista elämää ja pyrittiin estämään heidän sosiaalinen ja taloudellinen nousu. Vuonna 1955 Martin Luther King johti niin sanottua Montgomeryn bussiboikottia, jossa Rosa Parks kieltäytyi luovuttamasta istumapaikkaa valkoihoiselle miehelle ja rikkoi siten tietoisesti Jim Crow-lakeja. Martin Luther King sai työstää vuonna 1964 Nobelin rauhanpalkinnon ja vaan 4 vuotta sen jälkeen hän kuoli Tennesseessä salamurhan uhrina. Moni amerikkalainen pitää Eleanor Rooseveltia kaikkein inspiroivampana ja vaikutusvaltaisimpana presidentin puolisona. New Yorkista kotoisin oleva Eleanor meni vuonna 1905 naimisiin Franklin D. Rooseveltin kanssa, joka palveli vuosina 1933-1945 eli sotavuosina Yhdysvaltojen presidenttinä. Aiemminkin poliittisesti aktiivinen Eleanor oli Yhdysvaltojen ensimmäisenä naisena poikkeuksellisen aktiivinen myös poliittisesti. Hän matkusteli ympäri Yhdysvaltoja edistämässä ja markkinoimassa niin sanottua New Dealia. New Deal oli Rooseveltin lainsäädännöllisten uudistusten sarja, joiden tarkoitus oli pelastaa Yhdysvallat laman kourista. Eleanorin työ oli merkittävässä osassa siinä, että New Deal meni lopulta läpi ja sen myötä Yhdysvaltojen talous todella elpyi ja työttömyys kääntyi laskuun. Toki täytyy sanoa, että New Dealin merkityksestä on myös taloustieteilijät esittänyt kriittisempiäkin puheenvuoroja. Ensimmäisenä naisena Eleanor vieraili lisäksi usein sotajoukkojen luona toisessa maailmansodassa. Ehkäpä kuitenkin kaikista tärkein Eleanor Rooseveltin oma panos maailmalle oli, että hän oli paitsi aktiivinen feministi myös amerikkalaisen ihmisoikeusliikkeen kannattaja. Franklinin presidenttikauden jälkeen Eleanor nimitettiin Yhdysvaltojen edustajaksi YK:n yleiskokoukseen. YK:ssa hän toimi ihmisoikeuskomission puheenjohtajana ja hänen johdossaan laadittiin ihmisoikeuksien yleismaailmallisen julistuksen sisältöä. Ei ole liioteltua sanoa, että tänä päivänä tämä kyseinen dokumentti on maailman tärkein eettinen ja moraalinen ohjenuora. On mahdotonta nostaa vain yhtä nimeä tieteen mullistajien joukosta, mutta Galileo nyt ainakin nousee listalla korkealle. 1500- ja 1600-luvulla vaikuttaneen italialaisen tähtitieteilijä Galileo Galilein vaikutus tieteen kehitykseen ja meidän maailman kuvaan on valtava. Laajemmin katseltuna tietysti Galileo on vain yksi Euroopan tieteellisen vallankumouksen ajureista. Tieteellinen vallankumous on muuttanut maailman historiaa pysyvästi, se on lisännyt meidän hyvinvointia ja tietoja maailmankaikkeuden toiminnasta eksponentiaalisesti. Galileon oma tutkimus vaikutti merkittävästi tähtitieteeseen, fysiikkaan ja matematiikkaan, minkä takia häntä on jopa kutsuttu nykyaikaisen luonnontieteen isäksi. Galileo teki merkittäviä parannuksia kaukoputkeen ja teki sen avulla tärkeitä empiirisiä havaintoja avaruudesta. Kaukoputkella hän muun muassa löysi Jupiterin 4 suurinta kuuta ja nimesi ne. Sen lisäksi hän teki tarkkoja havaintoja muun muassa Veenuksesta, maapallon kuusta, sen rakenteesta, toiminnasta ja vaikutuksesta maahan sekä ensimmäisten joukossa myös auringon pilkuista. Galileon työt auttoivat myös vakiinnuttamaan ja tekemään tunnetuksi Kopernikuksesta käynnistyneen maailmankuvan mullistuksen, jossa siirryttiin maakeskisestä maailmankuvasta aurinkokeskiseen. Aiemmin oli uskottu laajasti, että maapallo olisi ollut liikkumattoman maailmankaikkeuden keskipiste. Jos nykyään pitäisi mainita yksi hyvyyden ja laupeuden symboliksi noussut henkilö, niin äiti Teresa olisi aika vahva ehdokas. Hän oli roomalaiskatolilainen nunna, joka nousi 1900-luvun mittaan maailman maineeseen köyhien auttajana. Äiti Teresan oikea nimi oli albaaniankielinen Agnes Gonza Bojaxhiu. Jo nuorena Makedoniassa syntynyt tyttö koki hengellisen herätyksen ja 18-vuotiaana hän päätyi Intiaan nunnaluostariin.
Kolmissa kymmenissään hän koki kutsumuksekseen köyhien auttamisen ja aloitti työn slummeissa kaikkein köyhimpien puolesta. Hän perusti Rakkauden lähetyssisaret nimisen sääntökunnan, joka toimi aktiivisesti Kalkutassa, mutta levisi ympäri Intiaa ja maailmaa. Edelleen tänä päivänä kyseiseen sääntökuntaan kuuluu tuhansia nunnia yli 130 maasta, joiden elämän tehtävä on auttaa köyhyydessä eläviä. Haastatteluissa äiti Teresa on korostanut, että köyhyys on ihmisten syytä. Hän on sanonut, me olemme luoneet köyhät, ei Jumala. Hän ei myöskään näe köyhyyttä pelkkänä rahan puutteena, vaan puhui myös köyhyydestä, joka on laajemminkin rakkauden puutetta. Hän on muistuttanut, että joka puolella maailmaa on ihmisiä, jotka tuntee itsensä hyljetyiksi ja epätoivotuiksi, myös niin sanotuissa rikkaissa maissa, kuten Suomessa. Äiti Teresan mukaan jokainen ihminen voikin aloittaa työn tällaista köyhyyttä vastaan omasta maastaan, perheestään ja naapuristaan. Vuonna 1979 äiti Teresa sai Nobelin rauhanpalkinnon. Alright, tässä tuli 10 ihmistä, jotka on muuttanut maailmaa pysyvästi. Kuten sanottu, 10 ihmistä oli vaikea valita, koska ehdokkaita tälle listalle olisi ollut tuhansia ja tuhansia. Elikkä kerropa tuolla videon kommenttikentässä, keitä sä olisit lisännyt tälle listalle. Voidaan käydä siellä myös keskustelua tästä aiheesta laajemminkin ja opitaan toisiltamme lisää. Mutta hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.